odotellaan sitten maastonosto ensimmäinen ryhmä. Eli Pirja Rajala tulee aloittaa 60 kiloa tankoon, valmistautuu paljon ravittaa Makkonen Hylander. Tanko valmis, Pirja Rajala. Hieno nosto, hyväksyttiin kaikki tuomari jäänyt. Seuraavaksi nostovuoro Minna Paleen 100 kiloa tasaan. Eli Master 3 luokan maailmanennätys yritys heti alkuun. Valmistautuu Lavikka, Makkonen, Hylander. Master luokan maailmanennätys yritys. Minnalle. Kannustetaan Minnaa. Maailmanennätys yritys heti alkuun. Vedän varmasti se siellä. Vetoja vaan. Nosto hyväksytty. Seuraavaksi. Sama paino 100 kiloa Sampo Lavikka nostovuoroon, valmistautui Matto ja Hylander Lykkänen Savon. Tanko valmis, Sampo Lavikka. Sampolla oma paino vaan 54,2 kiloa. Mennään jo aloituksena näin 20 oma paino. Ja vaan loppuun saakka, hyvä. Ja hieno veto. Noista hyväksyttiin kaikin tuomari ääni. Seuraavaksi tankoon 120 kiloa, nostovuoroon Sari Makkonen. Valmistautuu Hylander, Lykkänen, Salmu. Tanko valmis. Sari Makkonen. Kyllä hyväksytty nosto. Sitten tanko on 150 kiloa. Nostovuoro on Maiju Hylander. Valmistautuu Röstönen, Saari, Mäkinen, Mustonen. Tanko valmis, Maiju Hylander. Maiju nostaa avoimessa sekä maisteruokassa 61 vuotta. Maiju! Perä! Helposti nousee. Tuomarit. Sitten lähdöltä yläkyttiin.
Sitten tämän kohdassa 150 kiloa nosto vuoron kerran yhteen. Valmistautuu saamukatti ja muistaa. Koulu. Mä kaadun kahvit mun kengällä, meillä kun pesee sen kengällä, mutta se on jo kuivunut. Sulle kävi silleen. Tarko valmis. Sinoituvuoro on Totta Salmi, 170 kiloa tankoon. 20-22 vuotta. Mäkinen Mäkinen Mustanen Koulun vastaan. Onko valmis? Totta Salmi. Toista vuoro Raine Mäkinen. 170 sama paino. Valmistautuu Mustonen, Kolmonen, Vaskolainen, Nuutio. Tanko valmis. Nosto hyväksyttiin. Mira Mustonen nosto vuoron, hän on 190 kiloa. Punainen pitää on 2. Nosto on nyt pohjana, Vaskelainen. Master 2 vuoden nosto, joka on 8 vuotta, vanhuokka on 75 kiloa. Tanko valmis, kova rauta naisille jo tämäkin. Samaa painoa 190 kiloa, Amina Bohana. Toista vuoroa on valmistautunut Vasilan, Nuutilan, Varttalan, Rautilan. Tanko valmis. Naisille 190 kiloa. Hienosti nousee. Kyllä 3-0 hyväksyttiin. Tanko on 195 kiloa. Jani Vaskelainen nostovuoroon. Valmistautuu Nuutila, Marttila, Kaukila, Tanko valmis.
pieno, non sto. Non lo ragazzi. Sette campo, non lo sa, ma non si stava di nuovo, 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 non si stava di ieri per la Italia Visica da 1 secondo, da rimasto il gol e non spera poi non punta una mano per la Visica per cui si faccia sapere di lo hai così come rotto tanto valmi si vede per noti là americano ti dà il derby a faccia sapere di lo hai così come rotto bella va! Sitten 230 kiloa on anteeksi samaraa paino 200 kiloa Jyrki Marttala tulee noista vuonna valmistautuu kautiaille rajalla kolen lavikko Marttala. Tanko valmis? Helppoja aloituksia tällä kierroksella onnistunut nostaa Jyrkiä. Sitten 230 kiloa tankoon Lauri Kauppiainen tästä vuoden valmistautuu rajalla Valeri Lavikka Makko Ilainen. Tanko valmis. Lauri Kauppiainen. Niin, vetoja. Lauta kasvaa ja vedot kevenee. Onnistunut nosto Laurilta. Sitten aloitetaan kierros alusta. Tanko on 70 kiloa, josta vuoron Pyljä Rajala varmistautuu Valeri Lavikka Mäkkonen Ilainen. Pyljällä ikää 15 vuotta. Teinin ykkösluokassa nostaa. Kuntarilla painaa 66 kiloa. Master 3 luokkaa. Valmistautuu Lavikka Makkonen Ilainen Rytkö. Kannustaisi maailmanennätysyritys taas Master 3 luokkaan.
vetoja, vetoja. Meillä on kun lisää vaan rautaa varkoon. Sitten Sampo Lavikka noista vuoron 113 kiloa ylimääräinen luku. Tarkoittaa sitä, että se on maailmanennätysyritys. Valmistautuu Makkonen, Ilander, Rytkönen, Mäki. Sampo Lavikka, maailmanennätysyritys. Painoluokka alle 56 kiloa. Avoin. 113 kiloa. No niin, Sampo alas hiljalleen syttymään siellä, maailmanennätysyritys. Tanko valmis. Kyllä, nosto hyväksyttiin kaikki tuomari ääni. Tanko on 165 kiloa. Jerna Rytkönen nosto vuoroa. Mäkinen, Salmi, Polla, Paskela ja Mari. Tanko valmis. Jarna Rytkönen. Helppo vetää. Sitten tanko on 180 kiloa. Raine Mäkinen nostovuoroon. Valmistautuu Salmi, Poulu, Vaskela, Marko, Leija.
Onko valmis? Kyllä on kohta, ole hyvä. Sitten nostovuoro on Totte Salmi. Hän on 85 kiloa. Hän on tähän kuin Pollanen Vaskilainen Markka Ruusto. Ja maailmanennätysyritys, tanko on valmis. Totte Salmi, vasta yksi luokan maailmanennätysyritys. Painoluokka alle 60 kiloa. No niin, kannustuksia nytten. Maailmanennätysyritys. Niin, vetoja nyt. Vedä vaan loppuun saakka. Vedä. Loppuun saakka. Hyvä. Kyllä maailmanennätys syntyy. Sitten kanko on 205 kiloa, Amina Bouhana nostovuorolla, valmistautuu vastaan Markkala Kruutila, Kautian Kruusma. Kanko valmis. 205 kiloa. Ja kova rauta naisille. Kannustuksia nyt tähän. Ei vetäjä nyt. Kyllä, rauskoa hyväksyttiin. Sitten 207,5 kiloa. Mutta vuoro on Jani Vaskelainen. Valmistautuu Markkala Kruutila, Kautiainen, Mustonen, Lajala. Suomen edes yritys Vaskelaisella. Masters. Onko valmis? Masterluokan Suomen-ennätysyritys. Eli Vaskelainen. Ei kättä yhtään. Ja sieltä teknisesti hieno veto. Nosto epäonnistui hieman. Tanko on 210 kiloa. Nostovuoro on Jyrki Marttala. Valmistautu Kruutila, Kautiainen, Mustonen, Rajala, Pale. Tanko valmis. Jyrki Marttala. Suomen ennätysyritys, jälleen Master 1 luokka. Kannutetaan nyt kättä yhtenä ennätyksiin. Niin ja vetoja nyt. Tehdään vaan loppuun saakka, hyvä. Tuosta hyväksyttiin Suomen ennätys. Sitten tankoon 215 kiloa. Nostovuoroon Virpi Kruutila. Valmistautuu Kautiainen, Mustonen, Rajala, Palen, Lavikka. 215 kiloa Virpi Kruutila.
Master 3 luokka vielä. Naisille kovia rauteja. Tanko valmis. Tanko valmis. Niin Virpi. Niin kannustuksesta nyt. Tää on välirauta, sit kun vedät vaan helposti pääsee. Kyllä näistä hyväksyttiin. Sitten 250 kiloa Lauri Kautiainen nosti vuoroon. Valmistautuu Rajala Palan lavin. Onko valmis? Lauri Kautiainen. Ja tähän mennessä päivän isoin vetorauta. 2500. 4 tonni. Vedä vaan. Kau. Nosto hyväksyttiin. No niin, kuvan kamppailu päätteeksi hyväksyttiin. Nosto Laurille. 75 kiloa tankoa. 75 kiloa tankoa. Kolmas kierros tärähtää käyntiin. Eli Pinja Rajan nostovuoroa 75 kiloa. Preparing Baylor, Lavikka ja Makkonen. Minna Baylor, Sampo Lavikka ja Sari Makkonen valmistautuvat. Ja 75 kiloa Pinja Rajala. 15-vuotias tenginostaja tästä Rajalan klaanista. Täällä vielä Jakke myöhemmin tulossa varustekedossa nostovuorioon. Pinja Rajala, tämän päivän toiseksi nuorin nostaja. Täällä veljensä kanssa nostamassa. 75 kiloa, tanko valmis, Pinja Rajala. Heiler, Lavikka ja Makkonen valmistautuvat. Puhdas nosto sieltä nuorelta Pinjalta. 110 kiloa tankoon. 110 kiloa tankoon Minna Baylor. Ja maailman ennätys rauta. Eli Minna Baylor 56 kilon painoluokka. 51 vuotta ikää. Eli Masters 3 nostaja. Ja maailman ennätys. World record 10. Minna Baylor. Tanko valmis. Yksi päivän kevyimmistä neitosista Masters 3 ikäluokassa. No, tukka puristus, se on onnistunut nosto. 113 kiloa, 113 kiloa. Tanko on Sampo Lavikka nostovuoroon. Eli Sampo Lavikka, 113 kilon maailmanennätysyritys.
vastaaja. 190 kiloa tänään viimeinen yritys. Salmi, Kulana ja Vaskelainen valmistautuvat. Eli Salmi, Kulana ja Vaskelainen valmistautuu. Ja siellä ollaan viittavalle valmiita. Tanko valmis, Raine Mäkinen. Kaksi nostoryhmää on siis tämän jälkeen jäljellä. Tämän vuoden VTC SM-kisoissa. Ja rintaa pystyy loppuun asti. Raino vetää sen suorille ja se on onnistunut nosto. 192,5 kiloa Tanko on tottena Palmi Salmi. 60 kilon painoluokka vetokone Salmi. Yli kolme kertaa oma paino lastataan Tankoon. Ja Tanko valmis. Tottena Palmi Salmi. 192,5 kiloa. Se oli liikaa tällä kertaa, 8-5 jäi Salmi tulokseksi. Amina Mulana, 82,5 painoluokassa, 212,5 kiloa. Amina veti eilen sitten Full Power kisassa 210. Tänään on aiemmin penkannut 100 ja nyt sitten 212,5 kiloa viimeinen. Aminan viimeinen veto, eli 2,5 kiloa enemmän on vetoa nostetaan painoa. Vitoinen, 2 pokkia, 1, 2 pokki. Eli 15, 2,5, 1, 2, 5. Pojilla on ollut lyhyt matematiikka lukiossa, ei voi syyttää. Tanko valmis, 212,5 kiloa, Amina Mulana. Perkele! Se oli huono suomalainen voimassana. Eiköhän vedetä loppuun asti. Noni Amina! Vetoja! 2-1 hylätty valitettavasti nosto. 215. Ainakin sytittiin siihen nostoon. Olen huomioon, että ylipisteitä annetaan tästä suorituksesta. Jyrki Marttala, Masters 1 nostaja 75 kilon painoluokassa, 215 kiloa, 215 kiloa Tankoon. Vaskelainen, Nuutila ja Kautiainen valmistautuvat. Viimeinen vetokierros on käynnissä, meillä on pari neljättä yritystä toki, mutta viimeinen varsinainen vetokierros on käynnissä. Tanko on valmis, Jyrki Marttala. Viimeisen kerran lavalle tänään. Jyrki Marttala, päivän viimeinen veto Masters 1-nostajalle. Kova taistelu, se on tyylipuuden. Tyylikäs nosto, 3,12 valoa tuomareilta. 217,5 kiloa. Eli Jani Vaskelainen, Masters 1-nostaja, kisaa tänään myös Openissa. Lastauttaa 217,5 kiloa.
Tilanne on nyt se, että Jyrki Marttala otti johdon 17 Masters ykkösissä. Jani Vaskelaisen pitää kultamitaliin vetää tämä ja hänellä on tasan yksi mahdollisuus. Tanko valmis, Jani Viikinki Vaskelainen. Se on nyt näytön paikka, kultamitalin nosto. No niin, Jani. Kaikkensa yrittää, mutta Tanko on tänään raskas, eli Marttalalle kultamitali Mastersseissa 227,5 kiloa. Se on Amerikan rahassa 500 paunaa. Ja sen lastauttaa Virpi Knuutila. Neljä punaista ja 1,25. Neljä punaista ja 1,25. 227,5 kiloa Virpi Knuutilalle. Masters 3, naisten maailmanennätys rauta 227,5 kiloa. Tanko valmis, Virpi Knuutila. Oli Virpi sitten vetoja. 37,5 kiloa penkkipunnerusta tänään nähty, nyt 227,5 kiloa viimeiseen vetoon lastattu. Kautiainen, Peiler ja Rykkönen lastautuu. Ja se on hyväksytty nosto. Tarkistakaa varusteet. Check the kick hammer. 265,5. Kautiainen ensimmäistä kertaa kisaamassa. Hän on 75 kilon painoluokan mies. Tämä on Suomen ennätysrauta ja se on myös Juvan ennätysrauta. Lauri Kautiainen, Tanko valmis, 265,5 kiloa. 71 kiloa oma paino, hirvittävä vetorauta tähän. No niin, vetoja sitten. Rauta palaa! Siinä on kyllä selkäpakissa pidot loppuun, mutta oli se valtava rautakin. Meillä on kaksi ylimääräistä yritystä. Minna Peiler, 117,5. Punainen-sininen 125. Punainen-sininen 125. Eli 117,5 kiloa. Minna Peiler. Masters 3. maailmanennätysrauta. Eli 117,5 kiloa Masters 3. 56 kiloisten naisten maailman ennätysrauta. Tanko valmis, Minna Peiler. Se joutuu menemään töihin, mutta hyväksytty nosto. Ja sitten ryhmän viimeinen veto, 183 kiloa.
Jerna Rykkönen tulee koittamaan naisten 67,5 kilon painoluokan Suomen ennätysrautaa. Tämä on siis avoimen luokan Suomen ennätysrautaa. 67,5 kiloa painoluokka. 183 kiloa lastataan rautaa. Tarvii nää hylkin vielä. Eli 183 kiloa. Tämän noston jälkeen 3 minuutin tauko ja sitten siirrytään toiseen nostoryhmään. Tanko valmis, 6-7 Suomen ennätysrauta, Jerna Rykkönen. Tanko on valmis, 183 kiloa. Se on melkein 3 kertaa oma paino. Valitettavasti se on Jernalle liikaa, 172 jää tänään tulokseksi.